Määritä funktion tähän mä keksisin. Kakkosesta kutoseen. X-akselin väli kakkosesta kutoseen ja sitten tuommoinen funktio 4x miinus 5 ja sen ja X-akselin väliin. Meillä on nyt paljon tässä suoria tässä pelattu, mutta käydään tänään vaikka esimerkkiä läpi, että no ei se aina tarvi olla suora. Se voi olla paraapeli tai mikä tahansa käyrä tämä, minkä väliin X-akselin ja väliin jäävä pinta-ala me lasketaan. Joo, eli mä vaikka mallinnasta vähän sen GeoGebrassa tätä tilannetta, pikkuhetki. Mikäs tää oli 4x miinus 5. Oho, sori, se oli niin. Otetaanpa erilainen tuo väli, otetaan vaikka. Se oli niin jyrkkä puolosesta. Ykköseen toi väli. Puolesta ykköseen. Kutonen ei nyt halua lähteä pois. No, nyt tulee vähän järkevämpi tulos. 0,5 ykköseen ja mäpä piirtelen tänne. Piirtelen tänne vähän sen. Se on itse asiassa tuossa. Puolonen tossa, niin kuin näette. Ykkönen tossa. Funktio ja x-akselin väliin jäävä ala. Sen saa vielä GeoGebrassa tuollaisella integraalikomennolla, mitä käytiin. Integraali, sitten se funktio siihen, mistä lähtee pinta-ala, mihin loppuu pinta-ala. Kannattaa painaa muistiin. Se vähän spoilaakin meille itse asiassa tuon laskun lopputulosta. Mutta lasketaan se kuitenkin käsin sillä määrätyllä integraalilla. Tämä viimeksi opeteltiin. Eli mistä pinta-ala lähtee aina tänne alarajalle? 0,5. Laskisohtaisesti 0,5. Ja mihin se loppuu se pinta-ala? Ykköseen. Funktio siihen. Tämä pitäisi integroida. Ja älkää välittäkö näistä alarajoista, ylärajoista mitään. Ensin integroitte normaalisti ja sitten tässä Classpad Managerissa ei varmaan mä vielä tarkista, mutta ei pitäisi olla vieläkään sitä sijoitusviivaa. Eipä näytä olevan. Joo. Ei se on vaan, ei tuo näytä nyt oikein hyvältä. Ei ole sitä sijoitusviivaa, niin mä kirjoitan vaan tänne, että sijoita toi väli. Korvaa se sijoitusviivan. Te voitte tietenkin paperille vetää sitä sen kenoviivan siihen se sijoitusviivan, mutta kun tässä ei vaan tässä ohjelmassa yksinkertaisesti ole sitä, niin ei voi mitään. Sijoita 0,5 siihen ja nyt sitten integroin tuohon tuon funktion 4x. Mietin päättelemällä kylmän viileästi. Tuolla on x potenssi ykönen,
niin se on varmaan ennen derivointia ollut kakonen. Tämä, jos mä derivoin, niin tulee 2x, ei riitä, pitäisi tulla 4x. Eli tuossa on varmaan pakko olla sitten kakkonen kertoloskaverina. Sitten mitä on derivoitu, että on saatu miinus vitonen, miinus 5x. Ja määrätty integraali ei tullut sitä integroimisvakiota C, kun me tavallaan tiedetään, että mikä näistä kaikista integraalifunktioista me nyt lasketaan. Ei lasketa niitä kaikkia äärettömiä, vaan lasketaan se yksi tietty ja sitten sen ja x-akselin väliä pinta. No sitten se sijoittaminen. Ensin sijoitetaan yläraja aina miinus, sen jälkeen sijoitetaan tuon pintalan alaraja x:ien paikalle. 2 kertaa ykkönen toiseen, miinus 5 kertaa ykkönen. Nämä helppoja, mutta sitten nämä puoloset. Suosittelisin ehkä murtolukua sijoittaa tuonne kuitenkin. Sitä on, osaatte ne murtolukujen laskusäännöt, niin helpompi ehkä korottaa just toiseen ja kertoa. Puolonen toiseen, miinus 5 kertaa puolonen. Ja tuo sievennet. Tämä on nyt mukavaa, tämä määrätty integraali, kun taas ollaan niin todella pitkästä aikaa, niin lasketaan normaalilla luvuilla. Tämähän pitää sujuu ala-asteella, jolla lasketaan tämmöisiä, niin pitäisi heittämällä mennä. Ykkönen toiseen ykkönen ja se kerrotaan kakkoselle ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja sitten tuossa lukujen sisusta. Puolonen toiseen päässä mietitte yläkerta ykkönen erikseen toiseen. Alakerta kakkonen erikseen toiseen, neljä, yksi neljäsosa kertaa kaksi neljäsosaa, tai saa laittaa suoraan puolikin. Miinus vitonen ammutaan tuonne yläkertaan. Kirjoitusvirhe. Viimeiset jutut tässä vielä, miinus kolmonen ja miinus. Tuohan on suomeksi 1 kahdesosaa miinus 5 kahdesosaa, niin sehän menee pahasti pakkasen puolelle. 1 kahdesosaa miinus 5 kahdesosaa, niin miinus 4 kahdesosaa. Ja senkin olisi tietenkin voinut taas sieventää. Sehän on 2 miinus miinus. Niin. Saadaan samaa vastaus kuin tuolla GeoGebran puolella, miinus 1. No nyt sitten tyypit pitää ruveta vähän sen hälytyskellot soimaan, että hetkinen, että eikö se ope opettanut viime tunnin, että me lasketaan pinta-alla. Tämä luku, mikä tulee vastaukseksi, niin määrätystä integraalista, niin se on aina pinta-alla. Mitä olette mieltä tuommoista pinta-alasta, joka on miinus 1? Kaikki on ihan koomassa vielä nämä aamutuimaa, ei herätä mitään ärtynyttä mutinaa siellä. Hyväksytte negatiiviset pinta-alat ihan kylmäpiileistä. Toimii. Joo, eihän se toimi. Eli eihän meillä voi olla negatiivinen tämä pinta-ala. Eli nyt tullaan siihen, että jos tehtävä antoo oikeasti määritelty, että laske ala. Tässä nyt on semmoinen tavallaan tiukka ero. Että jos on määritelty, että laske ala, niin ei se pinta-ala voi olla negatiivinen. Tässä on jotakin mätää tässä hommassa. Mennään kohta siihen. Sitten on erikseen, että jos teille annettaisiin vaan, että laske määrätty integraali, laske tämä, ilman mitään taustatarinaa pinta-alasta. Silloin te voitte laskea sen ja silloin sitä voi tulla vastaukseksi miinus ykkönen. Ihan fine. Ja vaan laskette sen niin kuin mekaanisen laskun. Eli tässä pitää nyt osata tehdä ero. Onko se tehtäväanto mekaaninen lasku? Laskette sen, siitä voi tulla negatiivinen vastaus. Vai onko se tehtäväanto pinta-alan laskeminen? Silloin siitä ei voi tulla negatiivista vastausta. Ja mikäli tässä nyt olisi oikeasti tämmöinen tilanne, että te laskisitte ja jaaha, negatiivinen pinta-ala. Pinta-ala ei voi olla jotain täytyy keksiä. Niin tämä menee nytten paljolti siihen, että te oikeastaan jatkossa ensin piirrätte, just niin kuin mäkin piirsin. Ja mulla olisi pian tässä vaiheessa jo, kun mä huomaan,
että tämä pinta-ala jää nyt x-akselin alapuolelle. Meillä edellisellä tunnilla, kun me mentiin tähän asiaan, niin kaikki pinta-alat tahallisesti, kun, että sitä on helpompi lähteä miettimään, niin piirsin tänne x-akselin yläpuolelle. Käyrän ja x-akselin sinne positiiviselle puolelle jäävät pinta-alat, niin niistä tulee aina plussaa. Tämä homma toimii niin. Mutta nyt kun mä näen jo heti lähdössä, että jaha, pinta-ala on negatiivinen, se jää tuonne x-akselin alapuolelle, niin se homma korvataan sillä, että kun mä tiedän, että se on negatiivinen pinta-ala grafiikasta, graafisesti hahmotan sen, niin lyhyen tänne ihan koko integraalilaskun alakuun miinus, negatiivinen pinta. Eli miinus, pikkuset miinukset veätte, sijoituksen alakuun miinus, tämän koko rivin alakuun miinus, esimerkiksi hakausluukuilla, helppo. Tämän sievennettävän rivin alakuun miinus, hakausluukuilla taas. Ja viimeinen vaihe. Ei se pinta-ala oikeasti voi negatiivinen olla, niin se on pakko tällä miinus-miinus hässäkällä kääntää positiiviseksi. Tuolla vielä viimeiset. Se pyyhkäisi kyllä jotkut miinukset siitä poiskin. No mä korjailen tuota sitten. Ja sitten meillä on ollut vastauksessa miinus miinus yksi. On plus yksi. Mulla katosi tuosta yksi välivaihe, mutta mä korjaan sen sitten lopullisiin luentoihin, eläkää hermolla. Kun nähdään mallikuvasta, että pinta-ala jäisi x-akselin alapuolelle, niin aloitetaan sillä miinuksella. Mä vaikka kirjaan näin, että pinta-ala on miinus ja sitten joku määrätty integraali. Jostakin johonkin jollekin funktiolle. Näin. Eli miinus alakuu, fx on tuolla välillä, x-akselin alapuolella.